Lassi Nieminen, Vantaan koulujen uusi vahvistus. Lassi, olet juuri allekirjoittanut sopimuksen täällä Dubaissa. Miltä nyt tuntuu? No on tää kakkosmaalivahdin ihan mukava, mut hyvä palkka, huono jengi. Ei tarvitse tehdä mitään, vähän sluimaa, mut silti mua tarvitaan täällä. Mitkä ovat odotuksesi tältä joukkueelta ja mitä annettavaa sinulla on tälle joukkueelle? No, toi peliaika on ihan kiva. Saa syrjättää ykkösmaalivaihin ja sit tulla niinku hyväksi, oikeesti hyväksi. Niinku. No, miten uskot tähän joukkueen menestykseen? Millaiset odotukset sinulla on tämän? Aina menee hyvin, kun mä oon kentällä. Kyllä sä tiedät, sä oot varmaan jäänyt telkkarissa, mut kuitenkin. Kaikki menee hyvin, rauhallinen, hyvät reaktiot. Joukkue pelaaja, ei koskaan itsekäs. Hauska, viisas, fiksu, nopea, pitkä. Sillä kyllä sä tiedät. No. Ota vasemmat puolet, paremmin puolet. Joo. Entä mitä sinusta tuntuu, kun nyt tulet varmasti saamaan paljon naisia? Miten tämä ajatus kiehtoo sinua? No, tämähän niinku molemmille käsille, mut silleen, että kaikilla on niinku riittää se. Kyllä tiedät. Tää tunnin jälkeen sit, Mutta uskot, että sinulla on aikaa kaikille ihailijoillesi? Ne vähän pitää kierrättää, koska ei niinku samaa tai silleen, mut. Tämä on tietenkin aivan ymmärrettävää. No, entä mikä on sinun mottosi? Ei mulla oo. Mikä vittu kysymys toi on? Käytä toi.